Ciao! Meikä on ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tehdään No Arnold Challenge Skywars minipelissä. Ciao! Ja tervetuloa tosiaan uuden videon pariin. Kuten alussa sanoin, me pelataan No Arnold Challenge. Ja jos joku ei välttämättä tiedä vieläkään sitä ideaa, niin tän ideana on se, että tällaiset mitä laitetaan päälle, minä ei voidiin. Okei, ei nyt välttämättä voidiin, mutta me ei saa pitää niitä mun hiirilavaa, kuten huomasitte juuri. Meillä on gaple, joka tulee mitä todennäköisemmin auttaa meitä aika paljon, koska me tehdään kuitenkin ilman harmoreita kaikkea. Pelataan nyt aluksi normal modessa ihan vain niinku helppoiden vuoksi. Verrattuna insane modelta on aika viruksen helppoa. Ensimmäinen tappo siitä. Eli nyt ollaan lähes keskellä jo. Oh god. Syödä se kaple. Ja juosta. Mulla ei jostain syystä näy viitta, mutta edetään asian kanssa. Oh, ensimmäinen voitto tällä videolla. Jättäkää muuten tykkäys, jos et ole tykännyt. Nähdään seuraavassa matsissa. Ciao ja tervetuloa uuden matsin pariin. Tässä matsissa me pelataan tosiaan vähän insane modessa. Ja joo, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jättäkää tykkäys. Ja siis tää insane mode on niin hullu. No ehkä siksi just sitä kutsutaan insaneiksi, mutta ihan sama. Insane on siis suomeksi hullu, jos joku ei tiennyt. Hullu, hullu. Tää on sama mappi muuten, kun mä pelasin tota normal modea. Äskeisessä matsissa. Mä oon tyyliin pelannut kohti jo 100 peliä ja mä en onnistunut. Tää on niin vaikea challenge, varsinkin insane modessa. Miten kukaan voi pelata näitä niinku niin hyvin, niin paljon ja niin kauan ja muuta. Heitä! Se meni aika hyvin. Me saatiin siitä tappo. Mennään tonne päälle. Mitenköhän se reagoisi, jos mä menin sieltä vaan alas? Nice! No, toi on aika hyvä tapa reagoida. Mä vähän taktikoin tässä pelissä tällä kertaa. Toi oli hyvä taktiikka, toi ei todellakaan ollut hyvä taktiikka. Moro. Ja mä kuolen. N-Y-T, jolla. Mitä? Siinä oli trappi ja mä vaan juoksisit ohi. Ai se putos sinne trappuun! Oh my god! Lol, onneksi mä heitin sen pearliin. No mutta GG. Tää oli tosi hyvä matsi. Nähdään vielä kolmannen matsin parissa. Pelataan yksi normaali vielä. Ja mulla ei oikeastaan ollut muuta. Eli tosiaan tervetuloa. Ja toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos yhtään nautitte, niin jättäkää tykkäys. Mä saatiin kapleja, jotka tosiaan auttaa aika paljon tän challengein suorittamisessa. Syödään yksi nytten, että jos me joudutaan fightaa kohta, niin se voi auttaa aika paljon, koska saadaan pari lisähartia. Ja lisähartit ei koskaan ole huono asia, koska no kuten tiedätte, tää on aika vaikea challenge. Kaikki ei välttämättä usko, mutta okei, tossa on jätkä. Jätkä käyttää Taberin skinia. Minä ei tykkää jätkästä. Okei, nyt syödään gaple. Ja onko jätkä elossa? Jätkä kuoli. No, tapetaan toinen jätkä. Tappo melkein. Nyt juostaan äkkiä pakoa. Ollaan edelleen elossa. Se on 1-1. Ja mä en nauti tilanteesta. Sillä on jotain Prot 3 tyyliä päällä ja muuta. No, en nauti. Yes, me tapettiin se! GG! Tää matsi oli tässä! Tää video oli tässä! Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys! Mä käytin tän kuvaamisen tyyliin yhtä kauan, kun mä olisin kuvannut Hunger Gamesilla 100. Mut kiitos, että jättäkää tykkäys! Mulla ei oikeastaan ollut muuta. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi sijasti. Ciao!